Tomi Virtanen Kiholta. Mitäs Kiho tekee? Kiho on kehittänyt liiketoiminta-alustan liikkuvan työn hallinnointiin. Paikannetaan, kerätään tietoa suoritetusta työstä, jalostetaan, raportoidaan ja viskataan rajapintojen kautta sitten seuraaviin järjestelmiin. No mitä te teette Digitan kanssa yhteistyössä? Digitan kanssa hyödynnetään Loraavan verkon teknologiaa, haetaan innovatiivisesti yhteistyössä uusia ratkaisuja, miten verkkoa pystytään hyödyntämään tehokkaammin ja luodaan kentälle uusia palveluita Loraavaniin tukeutuen. Thank you.